Pian saat selkääs. Mä oon slomatuntossa, mä käsken lopettaa. Okei. No mitäs Matti touhuu? Kikkaan. Kato Korosen penikki on täällä. Ei tosta tuu mitään. Tomma Janne. Oho. Mitä sä lähdet siinä? Ja nyt pääsee Englanti tulemaan. Niemi tulee kuitenkin vastaan ja pistää päällään. Se ei ois mennyt helvettiin. Maitoa. Saatte nähdä mitä sieltä tulee. Kuka toi on? Olli. Olli, mitä sä oot mennyt tekemään? Kyllä mä oon silti meidän jengistä varas aika reilusti. Täällä menee. Ei mitään. Käy Juha Vane. Joo. Ei se mene aina. Ihan hyvin. Start there all. Warning connection problem. Okei, CS-turnauksen parissa, 120. Okei. Onpa jännittävää. Come on! Matti kova ja viides pari on Trevor. Come on, hillottaja. Ei, no. Kuudes pari. Hillo Kakkonen ja Tuke. Se on Tomo ja Hillo! Kiitos tästä joo! Pysäytänkö? Hei, Timo! Ootte vielä? Mitä piirrettyä tulee tänä aamuna? Mistä se tulee? En mä tiedä. Hei, nakuttaja tulee aamulla. Ylöö!